No niin, moro. Täällä mä tänään tein tuon mun top 10 lätkän pelaat, eli tämmösen videoista. Mä tänään vielä teen saantilaspesiaali, missä mä vedän Nauma Hapaneroa tai Tapaskoa, eli tämmöstä. Ja nyt mä voisin alkaa esittelemään niitä mun top 10 lätkän pelaajia. Ja varmaan ykkösenä siinä on tuo Pittsburgh Penguinsin ykkössentteri Sidney Crosby. Eli Crosby on tämmönen aika täydellinen pelaaja, että kaikki osa-alueet on lähes 100. No ei nyt ehkä ihan 100, mutta aika lähellä sitä, mutta niin, Crosby on todettu varmaan arvioidut, että hän on maailman paras jääkiekkoilija tällä hetkellä ja munkin lemppari, eli tämmönen mies on kyseessä ja kanadalainen vielä. Ja kakkosena mulla on Chicago Blackhawksin laitahyökkääjä Patrick Kane, eli Kane on kyllä aika taitava pelaaja, usalainen laitahyökkääjä, eli semmonen mies, joka voitti muuten viime vuonna tuon NHL:n pistepörssi, eli siitä voi päätellä, että aika kova pelimies on kyseessä. Kolmosena mulla on Dallas Starsin laitahyökkääjä Jamie Benn. Benn on kyllä NHL:n parhaimpia maalintekijöitä ja aika hyvä rannelaukaus, eli siinä on ne Bennin ehkä ne vahvimmat osa-alueet ja kyllä se on se muutakin hyvä, mutta tuossa on sen parhaimmat osa-alueet ehkä ja sitten kanadalainen. Nelosena mulla on varmaan tuo joku pakki, tuo Los Angeles Kingsin ykköskentän oikea pakki Jeff Doughty, eli se on vielä kanadalainenkin, eli Doughty, kyllä hän on semmonen niinkö aika monipuolinen, hyvä hyökkäyspäässä ja hyvä puolustuspäässä, eli se kyllä riittää pakilta jo aika hyvin tämmöstä, aika fyysinenkin sillä tarvittaessa ja tämmöstä ja niin, eipä siinä. Sitten vitosena varmaan Washington Capitalsin venäläinen laitahyökkääjä Aleksandr Ovechkin. Hän on kyllä varmaan maailman paras maalintekijä, loistavalla rannelaukaus ja nopea. Kyllä se on aika nopeakin luistelen tarvittaessa, että kyllä se loistava pelaaja on kyseessä, ei siinä. Sitten on mun kuudennes kun mä menossa, joo niin onkin. Kuudentena mulla on Colorado Avalanchein keskushyökkääjä Nathan MacKinnon, eli se on aika nopea ja muistaakseni oli 2013 vuodelta NHL ykkösvaraus ja tämmöstä, eli se on aika nopea luistelee ja aika hyvä laukaus, niin siinäpä ne on sen vahvuudet ja niin, hyvä pelaaja hän on. Seitsemäntenä mulla on Chicago Blackhawksin keskushyökkääjä Jonathan Toews, eli Jonathan Toews niin kirjaimellisesti. Ja sitten kyllähän aina joukkuepelaaja ei ole mikään yksilöurheilija eikä sooloille hirveästi. Hän on varmaan joukkuepelaaja. Kapteenina Chicago Blackhawks ja kanadalainen. Loistava keskushyökkääjä kyllä, että niin, hyvä pelaaja. Sitten kahdeksantena mulla on varmaan tuo Tampa Bay Lightningin hyökkääjä tai keskushyökkääjä Steven Stamkos, eli muistaakseni hänet varattiin 2018 numerolla 1, eli siitä voi päätellä minkälainen pelaaja on kyseessä. Ja kyllä se Stamkosikin on yksi maailman parhaimpia maalintekijöitä Ovechkinin ja ton Bennin johdolla, eli kyllä hän on hyvä pelaaja. Ainut hänen iso ongelma on se, että hän ei kyllä kovin usein voita aloituksia, eli se on oikein se hänen iso ongelma tämmöistä, eli se oli tarkemmat tiedot hänestä. Sitten yhdeksäntenä mulla on varmaan Edmonton Oilersin keskushyökkääjä Connor McDavid, eli hänet varattiin kanadalainen ja hänet varattiin 2015, eli viime vuonna varattiin numerolla 1, eli kyllä aika loistava pelaaja on nyt. Muistaakseni nimettiin nyt Edmontonin kapteeniksi nyt
oliko nyt viime kuussa vai pari kuukautta sitten, en muista ihan tarkkaan, mutta aika hyvä pelaaja. Sitten 10. mulla on pakko ottaa kuin suomalainen. Otetaan vaikka tuossa tuo Patrik Laine, eli tänä vuonna varattiin numerolla 2 ja aika hyvä, todella hyvä pelaaja, että hänellä on loistava tuo hänen laukaus ja tämmöistä aika hyökkäysäly on, mutta peliäly on hyökkäyspäässä kyllä aika verraton, että se on kyllä loistava pelaaja. Nyt varmaan tulee Suomen suurimpia tähtiä olemaan tuossa World Cupissa, eli mikä pelataan nyt tässä kuussa, eli aika hyvä pelaaja. No niin, tämä video on nyt tässä näin ja tänään kuvaa vielä ton Saantilan spesiaali, mihin